Avaa Raamattusi Nehemian 1. luvusta. Ole hyvä. Olen väsynyt kuulemaan herätyksestä. Olen väsynyt kuulemaan viimeisten päivien hengen vuodatuksesta. Olen kuullut sitä puhetta 50 vuotta. Olen väsynyt kuulemaan, kun ihmiset sanovat olevansa huolissaan ongelmallisesta avioliitostaan. Vaikka se on vain puhetta. En halua enää kuulla siitä, kuinka moraaliton Amerikka on, kuinka jumalaton yhteiskuntamme on tai kuinka kuollut kirkko on, koska sekin on vain tyhjää puhetta. Kertokaa minulle. Monessako kirkossa olette viime aikoina käyneet, jossa Pyhä Henki on niin vahvasti läsnä, että jokainen syntinne tuodaan kasvoillenne? Kuinka monessa kirkossa olette viime aikoina kuulleet sanoman, joka polttaa sielussanne? Ja tiedätte, että se tulee Jumalalta. Mitä tapahtui tuskalle Jumalan huoneessa? Tuskalla tarkoitetaan äärimmäistä kipua ja kärsimystä, tunteita, jotka ovat niin voimakkaita, että ne muuttuvat kivuliaiksi ja syväksi tuskaksi. Olemme pitäneet kiinni uskonnollisista puheistamme ja herätyspuheista, mutta meistä on tullut niin passiivisia. Kaikki todellinen intohimo syntyy tuskasta. Kaikki todellinen intohimo Kristusta kohtaan syntyy tuskan kasteesta. Nehemia oli raunioina. Jerusalem oli murtunut. Muurit olivat sortuneet. Oli vain tuhoa. Minä istuin alas, itkin ja surin useita päiviä, paastosin ja rukoilin taivaan Jumalaa. Jumala löysi rukoilevan miehen ja hän kastoi hänet tuskan vesiin. Tämä mies vajosi tuskaan. Onko sinulle tänään väliä, että Jumalan hengellinen Jerusalem-kirkko on naimisissa maailman kanssa, että maa on kylmä? Vielä lähempänä, onko väliä sillä, mikä on sisimmässäsi? Missä on huoli pelastumattomista rakkaistasi? Missä on yölliset heräämiset? Missä on syntien tunnustaminen? Hän sanoi, että yöt ja päivät aloin rukoilla. Tuskan ja huolen välillä on suuri ero. Huoli on jotain, mistä kiinnostut, mutta tuska tarkoittaa, että sydämesi on otettu kiinni ja se ajaa sinut polvillesi. Tämä kirkko syntyi tuskassa. 6 kuukautta tuskaa, kyyneleitä. Todellinen rukouselämä alkaa tuskan paikasta. Jos päätät rukoilla, Jumala tulee ja alkaa jakaa sydäntään kanssasi. Hän näyttää sinulle kirkkonsa tilan ja hän kysyy sinulta, mitä tämä merkitsee sinulle? Voit joko nousta tuskallisesta paikastasi ja kävellä pois, tai sanoa, oi Jumala, sinun nimesi on pilkattu. Pyhää henkeä pilkataan. Jumala kutsuu minua henkilökohtaisesti tuskan kasteeseen. Ennen kuin olen tuskassa, saarnaan vain saarnoja. Väki, aika on käymässä vähiin ja asiat käyvät vakaviksi. Älä sano minulle, että olet huolissasi. Älä sano, että haluat rakkaidesi pelastuvan, kun vietät tunteja internetin tai television ääressä. Todellinen ilo syntyy tuskasta. Siinä on ilo, kun näemme Jumalan sydämemme haltuunoton tulokset. Oi Jumala! En ole moittimassa tätä kirkkoa, mutta oi Jumala, jos teet sen kenelle tahansa, tee se minulle. Haluan sydämeni särkymään uudelleen. Haluan tuntea tämän kansan tuskat ja tarpeet. Sinulla on syy, miksi tulit tänne. Kerro hänelle, mitä sinun täytyy tehdä. Tässä on kurinalaisuus. Sano, Jumala, en anna sinulle lepoa tästä lähtien, ennen kuin näen perheeni pelastuvan. Hän antaa sinulle ohjeet. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Muista tykkää ja tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää David Wilkerson saarnoja.